Tuo sinä, mutta kun tuo vähän vaikuttaa siltä, että se et oo sinä. Se en oo minä. Sinne meni pyle. Miller, you're okay. All of you. This is it, Miller. Okay, keep it together and we'll get through this in 3 days. Hyvä hakeista. Aivan vittu liikkeelle. Eikö yksikään kuollu, vau? Kuolihan nämä, ui vittu! Joo. Arisaka pajottina, sen mä haluan. Rulli vani. Hinga honga! Honga pirti koulu, ai ai ai! Voi ei, ystävämme on täytyykö kuolema. Täytyykö tässä olla vielä pumppusteri? Häh? Täytyykö tässä olla vielä pumppusteri? Täytyy kai. Päätti, että pelataan kuppina, niin ei. Missi on missi. Nyt on kova laskeutuminen. Ei pehmyt, ei tavallinen, vaan kova. Tiirudirudy! Eeppinen musiikki. Kuulostaa vähän, että tähän tulee reikä, joo. Tää vittu siellä joku ampuu vielä liekin keskellä. Tiirudirudy! Ai, ai, älä polta mua! Ei se haittaa, se pieni lämpö on aina mukava. Joo, kunhan se ei polta. Mä muistan, että sä pelissä on näin badass musiikin. Mitä vittu? Ei vittu, se olikin oma! Hyvä. Hei, sinähän pumma! Ah, sori, se olikin Private Ryan. Ei, tuolla on joku puska, joka ellää. Mä pistän tuolle trendsiä saatana tällä singolla. Käyvä tuohon, missä ne ilmatorjuntatykit. Onhan tää nyt hankalimmalla. Tää on niinku toiseksi hankalimmalla. Pistäkää hankalimmalle seuraava. Selvä. Otetaan turpaa ihan kunnolla. Pataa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 
You cheat death. Hello, Reznov. You are my hallucination. You are not real. Ei se tässä vielä hallusinaatio on. Ei niin, mutta kun se on tulevaisuus. Niin on. Se on vielä nelossakin esiintyy vissi. Minä olenkin neljä ihmistä! Hyää! Tällä tekee poliistu, kun mut työnnettiin tänne sivuun. Vittu ryssä, saatana natsit, että opetaan kaikki kommunismi, jäi jäi omaisuus. Vittu kun nää saatana AI tulee koko ajan, mutta spammaa ettei vittu. Se hauli. Miks ne on meidän T-34 joka saa hajotettua panteria eestä? Näkö ne ikinä palannut köhiä? Niin. Hetken, onks toi Königsticker? On. Ah, niin kyllä mä sitten ymmärrän. Pink. Sitten, no se ei meillä läpi välttämättä. Oh, shell has done any damage! Ei muuta näytä yhtään niinku epäilyttävät minimumissa näkyy tommonen punainen tankki tosta alaa sisällä. Ei vittu. Ei siellä oo mitään. Break open the door, onks siellä kyllä? Kop, kop. No niin, Königsticker. Mitä Königsticker? Ui vittu, älä koske! Ui saatana! Tästä ohi, hui! Ammu tuota yhdeltä ämpäriä, missä jalaa just piirretty. Mitä on tehtävä? Mitä on tehtävä? Vittu nyt lanataan. Missä täällä on vittu sinko? Ah, siinä. Ei, älä muokata sillä vittu kasikasilla. Täällä on PPS hovi, saatana. On mikä tuolla singolla missä? Joo, se käytyy tänne. Oi vittu! Mä otan sen huomioon, no niin. Ei oo sinkoa. Ei, tässä on sinko. Ei vittu! Minä tulen! Ei vittu, kun sekin tulee. Nostetaan reuna. Oi! Hei, se lähti. Mikko lähti aivan. Yeah.
tarvitsen hallussa. Aina omiin. Ei mä jään mun omalta pää irti haulikon. Raaka kukkaa, otapa tosta vähän raakaa kukkaa. Medic pikki. Oh jei, ajos. Tulla vittuun puissa, saatana apina. Tulkaa alas, että ne veitä teitä lähtee. Ota teidän saatana precious boot. Ai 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 ai, älkää oikeesti lyö, kun se oli vitsi. Se oli läppä. Oi vittu, siellä on nahtia, vittu! Kuolkaa te lukkat. Ui vittu, koettiin aleta. Oi vittu. Vähän savua tähän vaan. No. Pesepä mun pyykin takse ja kiilta mun keikätä. Se koko ajan. Kivasti kuolit siihen mun vieri. Häkkiä hilas tästä. Tos. Ei tee mun. Nostaa niin kuin se kuolee. Voi mä sain, mä en saanut. Sitten kun se on niin vihainen vittu, mä oon sinne Teemulle, kun se kääntyy. Hei, Metron. Tän. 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 Täällä on hyvä hengähtä, kun meillä on tää kuolema. Ei tankkipeli mun tapo, kun tuo juoksi teloille. Tankkipiste hit. Teemu lesky perkinen aapeli kuulella. Povetti singola naama. Teemu oli taas mun eksi. Persettä tulee, voi paska. Stalin, olemme vittu perisessä. Totti A. Voi ei. Voi ei. Tuleepa jano. Kuka vittu vetäs myös? On oikeesti valta vaikka tappaa, mut vittu sä vaan tee. Voi vittu. Pysykäpä hetki sen kuolleen. Ai vittu. Mistä? Mitä sä jorpakossa? Mitä vittu on missä ammu? Mä en oo vihane. Tervetuloa mehtään. Täällä on persettä. Jaha. Samu, miten se nyt? Oma tiimi saattaa ihan porkkanana siellä vittu huutaa. Sä osaat mekaanit vastaan, ei pitääkö meidän triggeroita? Pitääkö meidän liipasen? Ampu vähän tuonne, kun sä oot liipasen. Okei, no vittu, minä liipasen. Aha, ooo! Et liipas. Lipaasit enemmän. Mulle lipaasti sille. Mä katsotaanko juomapeli, täällä kun kuuluu pantsaa, niin sä oot soti. Ei kun sä oot perheenjäsen. Yksi sormi joka kerta kun vastaan päälle. Ah. Se... Tää kääntyi hyvin tää melee-fightti. Ei vittu. Pistikö se sulla vittu jauho perseeseen? Mä löysin selkää puhlas kääntyi ympärille jo mua. No niin, Ari ei sakkaa. Ari ei sakkaa. Satana. Voi vittu oikeesti. Joo. Dina karanaa! Oi vittu! Vittu! Äläkähän nyt etuulko! Bansai! Ei vittu, sinä on nattia! Bansai! Ai joo! Bansai! Bansai! Bombi! Sekin siitä vittu! Voi reinkarnaatio. Vai rengari? Reinkarnaatio. Tää!
Yö! Yö! Päivä! Aha. Mitäs pitää tehdä? Anna mulle hilloa! Hyvä. Te hemmetinen. Te äpärän lapsuset. Se vihainen sarke kuoli. Tässä turmi, kun mä pääsin kyllä. Mikä siellä oli sad passe. Hyvyt pelaa, Victor Browning nyt lähtee. Oletteko te hyödyttömiä eläimiä? Kuka olisi uskonut, että shit grenade! Oh, mä sanoin, että oli se, että vihollis heittelee pelkästään nadeja. Sitä voi tappaa vain pelkästään nadeilla. Meni vähän syvälle, niin mä oon huonossa paikassa. Yritetään päästä kuitenkin tunne. Voi vittu. Kato on vittu granaatteja. Jaha. Vois pysyä tossa keskellä. Mä saan puhelun tästä. Kato Samu, mitä ihmettä? Voi Samu. 100 samurai. Hei, sieltä mitä tulee. No pushido, pusikko. Vittu sä telppiä. Näin kivääri tässä. Vittu tämä idiootti oli tässä maassa ja vittu ja osti pistoolia ja ampui minun vieressä. Osti pistoolia. Hei, mykkät on sun koltin mulle vielä. En. Joku tuli jo vittu tuon potti mun etteen sille. Vieläkö meillä on se ketkaampi käytössä, että mitä ei kuole? Joo. Hyvä. Tosta on pommi. Tietää, että... Ammuko mä vaan päin persi? Ammu. Oo! Älkää tappako mua kässyt! Ui vittu kolmas! Vittu noita kässyjä! Kässy perses, kato kaksi kässyä, kolme kässyä, neljä kässyä. Viis. Ei tää oikeesti vittu viis, no siellä ensi viis vittu, vau. Tää on ihan naurettua. Tänään revivät molemmat, kun ehkä painelee tästä sitten. Ei vittu, kun täällä on tää kässyä. 78, 7. Jos ei kaikki isi kässyihin. Käykö sinne tuli vähän tikki? Käännyin tuossa sekunnin aikana neljä kertaa, kun jokaisen tuli aina kässy. Ei. Laskettiin Samun kanssa, siellä tuli 8 kässyä meidän kohta. Ei vittu, se heinä. Ampukaa kaikki kästiä. Jäpä. Mä pystyn ampumaan tats. Jos ei näkisi se natsilipun, niin se loukkaantuu. Tää oli hyvä, kun tää on kuolemassa, niin tää vittu äijä sen tuho. Nyt tuo se vittu lippu tänki, saatana. Oh, sori, mun vittu. Kaikki meni vittu tuon tää. Ei vittu, se oli... Se aksan jalat. Minä menen tänne. Hetkinen. Se on Teemu, joka liikuttaa tätä. Kato, mä voin liikuttaa kameraa myös. Oikein vasen, oikein vasen. Ylös alas, ylös alas. No niin, Teemu, että on. Sitten semmonen pieni juttu, mut sit Teemu liikuttaa tätä meidän majorittua. Okay, go. Go man to go. Mä leikin niinku mä pellasin. Yö, mä oon pelannut tää yksin peliä hirveesti nyt. Oo. Mäkin, oi vittu, tää vihdoinkin tulee loppuun tämä episode. Oo, siihen laitettiin, meni vähän ohi, mut se ei haittaa. Auto, mä haen tuo omaan lipun tuolta ja kietoudun siihen. Nyt se loppuu. As heroes, we will return to Russia's embrace. Vähän toisin kävi. Onhan se sankari, gulag. No niin, nyt on oikee tää peli pelattu. Mitä on ollut, Downi oli taas? Kaksi ainakin. 6, 12, 11, 12. Nyt on peli pelattu oikein, kun on neuvostolippu ympärillä. Sitten alusta. Aha. Alusta kaikki. Niin silleen, ettei vittu yhtään mitään asseita, eikä vihollisia, eikä mitään, eikä mappia, eikä peli edes päällä. Niin...